Maakuntakaava on alueiden käytösuunnittelun ja aluekehittämisen yksi keskeinen väline, jolla yhteensovitetaan valtakunnallisia, maakunnallisia ja seudullisia alueiden käytön kysymyksiä. Maakuntakaavan perusteet muodostuu maankäyttö- ja rakennuslaista, valtakunnallisista alueiden käyttötavoitteista sekä toisaalta maakunnassa määritellyistä strategisista tavoitteista ja niihin liittyvistä suunnitelmista. Ja maakuntakaavalle ominaista on se, että se on tosiaan yleispiirteistä suunnittelua, joka täsmentyy sitten yksityiskohtaisemman suunnittelun yhteydessä. Eli voisi kiteyttää se niin, että maakuntakaavalla piirretään aika pitkää viivaa paksulla tussilla. Keski-Suomen maakuntakaavalla 2040 tarkastellaan seudullisesti merkittävän tuulivoimatuotannon parhaiten soveltuvia paikkoja, liikenteen aluerakenteeseen liittyviä varauksia sekä sitten hyvinvoinnin aluerakennetta, joka muodostuu reitistöistä, maisemista ja matkailuun liittyvistä teemoista. Tuulivoimateeman osalta niin osoitetaan parhaat paikat yli 9 voimalla kokonaisuuksille. Liikenteen osalta halutaan varmistaa se, että Keski-Suomen saavutettavuuden kehittämiselle löytyy ne tarvittavat tilavaraukset myös jatkossa. Ja sitten hyvinvoinnin osalta halutaan luoda sitä elinvoima- kautta pitovoimatekijöitä, joita tähän teemaan liittyy. Keski-Suomen maakuntakaavalla luodaan siis edellytyksiä Keski-Suomen kehittymiselle, saavutettavuuden parantamiselle sekä sitten hyvinvoinnin osalta sille, että luonnon ja rakennetun ympäristön tarjoamat elämykset ja kokemukset mahdollistuu kansalaisille. Keski-Suomen maakuntakaavan laadinta on ihan alkuvaiheessa. Parhaillaan meillä on just nähtävillä osallistumisen arviointisuunnitelma, jossa me kerätään palautetta siitä, että onko nämä tarkasteltavat teemat oikeita, onko niiden tavoitteet oikeanlaisia, ja sitten toisaalta halutaan palautetta tästä osallistamisen keinoista, mitä me ollaan siihen määritelty. Eli tällä hetkellä tavoitteena on se, että kaavaluonnos, joka sisältää sitten aikanaan myös kaavakartan, siihen liittyvät merkinnät ja määräykset, olisi nähtävillä keväällä 2021. Ja siihen liittyen ollaan siis parhaillaan käynnistelty muun muassa tuulivoimatoimintaan liittyviä selvityksiä, kuten maakotkaan liittyvä selvitys sekä sitten maisemavaikutusten arviointi, joka on semmoinen Keski-Suomen kannalta aivan olennainen kysymys. Maakuntakaavan laadintaa voi vaikuttaa monin tavoin. Maankäyttö- ja rakennuslain mukaisesti keskeisiä kaavaprosessin vaiheita on tämä osallistumisen arviointisuunnitelmavaihe, kaavaluonnosvaihe ja kaavaehdotusvaihe. Näissä vaiheissa saatu palaute käsitellään kaavaprosessin ohjauksesta vastaavan maakuntahallituksen kanssa. Kannustan kuitenkin siihen, että hyvin pienellä kynnyksellä olette yhteydessä meihin Keski-Suomen liiton alueiden käytön henkilöstöön, jotka tätä kaavaa laatii. Liittyy ne kysymykset sitten tähän kaavaan tai on ne jotain uusia ideoita siihen liittyen, niin me halutaan aidosti tehdä tätä kaavaa avoimesti ja tiiviissä yhteistyössä osallisten kanssa. Kaikki kaava-aineisto, siihen liittyvät selvitykset, saatu palaute tulee Keski-Suomen liiton sivuille, joka on osoitteessa www.keskisuomi.fi.